Joo, eli taas kerran toi Mäkkärin touhun. Rupee naurattaa, että kattokas mä kävin, olisin ostanut eurojuustoa ja pirtelöä, mutta Mäkkärin kello on 5 minuuttia jäljessä, niin sieltä ei saa. Että joutuis 5 minuuttia odottaa, niin tää on tää keskustan McDonald's. Tässä on aina samanlaista pilkunnussimista ja sit ne ei osaa laittaa kellonsa oikeaan aikaan, eli Mäkkärin kello on. Tossa on toi oma kello, näytti jo minuutin yli tuolla liikkeessä. Tossa on toi kello, näyttää ton verran. Onks tässä muita kelloja? Lähistönä. Tosiaan tästä ei nyt saanut taas ostettu eurojuusto, kun Mäkkärissä on oma kello jäljessä, eikä ne saa siirrettyä sitä kohilleen. Mutta hienoa. Mennäänpä kauppahallista katsoa jotain syötävää.